No niin, Biran jeng, tervetuloa Gnistaniin. Mitkä on niin kuin päällimmäiset fiilikset? Hyvät on fiilikset, että nyt pääs joukkueen mukaan ja Gnistanissa ennenkin ollut, niin paljon tuttuja täällä ja hyvä meininki. Ja ootan innolla, että pääsen mukaan tähän hommaan vielä vähän enemmän. Et nyt on ollut aika paljon poissaoloa vielä tässä ja en ole kauheasti päässyt treenailemaan. Et muutenkin ollut aika rikkonainen talvi, että oli siinä alkutalvesta IFK mukana ja sitten pari viime kautta on pelannut PK:ssa, että en itse asiassa siirry just Gnistanissa PK:hon ja hyvillä fiiliksillä ja kiva päästä taas mukaan. Miksi juuri Gnistan? No siis mulle jäi viimeksi kun olin täällä niin hyvä kuva ja kytänkaan paljon juttelin tuossa talven aikana ja sen puheessa sain sellaisen kuvan, että täällä on hyvä meininki, että olisi ollut muitakin vaihtoehtoja, mutta koin, että Gnistan oli mulle nyt tässä vaiheessa se paras vaihtoehto. Ja täällä on paljon tuttuja, hyvä meininki, niin kiva tulla. Kerro meille vähän, millainen pelaaja sä oot? No aika rauhallinen, että tässä vuosien varrella vähän on tullut rauhoituttuja. Se on aika maltillinen pelaaja topparina. Laitapakkina yleensä, että sellainen maltillinen. Mitä sä odotat tulevalta kaudelta? No tässä on hyvä nippu nyt koossa, että varmasti taistellaan hyvistä sijoituksista sarjassa, että kaikki joukkueet on sarjassa sellaisia, että voitetaan, jos vaan pystytään pelaamaan omaa peliä. Että kyllä uskon, että hyviä tuloksia saadaan tältä kaudelta. Kiitos ja tervetuloa vielä kerran. Kiitos.